kuka olet ja mitä teet? Mun nimi on Mikko Rautiainen ja mä toimin C-junnujen valmentajana pojissa KV:ssä ja sitten tuossa Flame-yhteistyöseura TFT:ssä mä toimin johtoryhmässä junnu vastaavan. Mitä ajattelet TFT:n ja KV:n Flamein yhteistyöstä? Meillä on hyvää yhteistyötä KV:n kanssa. Me pyritään tekemään valmentajien koulutusyhteistyötä ja meidän juniorit osallistuu KV:n leiritoimintaan. Pelataan paljon harjoituspelejä ja varmaan tulevaisuudessa yhteisjoukkueitakin harkit. Mitä KV Flamein ja TFT:n yhteistyö voi tuoda yksittäiselle pelaajalle? No se voi tuoda paljonkin, että se voi tuoda tietysti ystävyys- ja kaverussuhteita ja sitten näkee, miten muut joukkueet ja muut samanikäiset treenaa ja miten itse siihen asettuu, siihen kuvioon. Ja sitä kautta voi varmasti omaakin treenaamista kehittää.